Tervetuloa tähän Halloween-videoon. Tänään mä ajattelin tehdä tästä hienon, tai ainakin yrittää, että tänään kaiverretaan tää kurpitsa vihdoin viimein. Niin saa vähän kanava Halloween-sisältöäkin. Eiköhän aloiteta tätä. Ajattelin, että ehkä jos mä piirrän tähän päälle suoraan. Valmiiksi, niin sit mun ei tarvis niin paljon tätä. Okei, tää meni vähän huonosti, mutta ei se mitään. Onks teillä mitään Halloween-suunnitelmia? Tai jos aiot pukeutua, niin ehkä jo kommentoi tonne. Jos aiot pukeutua, niin kommentoi tonne alas, että mikä ajattelit olla tänä Halloweenina. Ketä tästä vielä tää suorma tyyli vaikein näistä kaikista? Tänne piirtää. Tussikaan minä mitään. No. Ehkä tää. Hienosti tämän. No, mä ajattelin tänään vielä käydä tuolla cruisingissa, tai siis semmoisessa Halloween cruisingissa. Ihan mielenkiintoista, en oo ollut ikinä, niin katsotaan. Mikä se ehkä, mä käytän tätä mun purge maskia. Se voisi olla ihan hauska, jos siitä saisi jotain hauskoja kuvia kans sitten. Ja en osaa vielä päättää, että otanko kameran mukaan, mutta ehkä voisin kuvata sieltä jotain. Se voisi olla ihan hauskaa. Tai eilen mä tein jo semmoisen, mikä se on American Horror Storyn, se Tate Random. Niin sen hahmon. Joten tänään varmaan jaksa tehdä sitä uudestaan, kun se on aika työlässä. No. Tää nyt taas suostuu tekemään mitään. Ootteko itse ikinä kaivertanut kurpitsoita? Tää on mun varmaan joku neljäs ehkä kaivertanut näitä hetken, kun tykkään Halloweenista muutenkin ihan sekana. Voitko nyt sitten? Ehkä tosta saa selvää. Vielä otan näitä tarroja pois, niin pysyy samanlaisena. Mutta eiköhän lähetä. Tää on kyllä... Ehkä se on vähän alemmas piirtää, mutta no... Katsotaan. Siitä on tosiaan aika, kun mä oon tätä tehnyt. Osaisi tämän paremmin tehdä. Katsotaan, kun ekalla kerralla otan silleen smoothisti. Vai en? Mä ei ollut aikaa tehdä tänä vuonna paljon näitä Halloween-videoita. Mutta päätin, että pitää nyt yksin tää sen kunniaksi tehdä. Tai tänä vuonna tai Halloweenhan on vasta niinku maanantai tiistai yönä, mutta moni viettää sitä jo tänään niinku tässä viikonloppuna. Että niin kiitos. Sitten pitää muistaa. Ties saako noista ihmeen sievenistä mitään. Tai jotain, en tiedä, ootteko ikinä maistanut kurpitsapiirakkaa? Miten ikinä?
En tiedä, voisiko se olla hyvää. Päin paperia. Lähdetään tyhjentää. Paljon. Kaikki sormukset ja kädet ja kaikki on ehkä just sanottu, että kun kertoo hanska, niin ei menis näin paljon. On tätä kyllä aika paljon. Kaikkialla kuppit saa. Ostin tänään Taks Halloweenissa tämmösen hienon sormuksen, tämmösen hämähäkkisormuksen. Se on tuolla mun lemppari. Lemppari näistä. Kyllä tässä mä saan täällä. Vähänkö mä täällä ylipäätään mitään? Vähän. Okei, mennään. Vähän se on kaavittua täältä tätä pois. Se koivera nää kestää aika pitkään, tai mulla oli tää kans jonkun, nyt on ollut mulla kun pari viikkoa ennen kuin me kelasin, että mä teen tän. Paljon. Tää lussu tii. Tää lussu. Tuutko säkin tänne? Tää nyt ihan tälleen ok.
ihan vähän tota just nyt niinku tuolta. Vähän sen vielä, niin en tiedä jaksoiko mun tuli enempää, niin mä nostan tuommoinen pois nää noin siemenet, mitkä ne ei jää. Tää on kyllä aika nasty. He's nasty. Sitten lähtee tää varmaan tää hauskin osuus näistä. Otetaan nyt nää pois. Jee, tää on suoraan heittää tänne. Tonne niin sitten ei jää mihinkään. Katsotaan saanko mä tästä näin. Hyvä, mutta... No joo. Se ihan... Tämä kuulkaas aika terapeuttista. Iskee jotain asiaa. Niinku... vaan... Näihin on siis semmonen kuin ihme... Tai niinku ihan kunnon setti. Niin se voisi olla ehkä parempi. Kun tälleen... tekee veitsellä. Että älkää lapset teikka perässä. Tai sitten vaikka aikuisen läsnä ollessa. Sitten tuosta ja tuosta. Joko on nyt? Sitten. Yes, yes. Sinne meni silmä ja silmästä tulee jotain mynjää. No, jos mä ensi kerran otan hanskat mukaan. No se nyt jo aika sieltä. Ihan se. Tulee lähteä tää vaikein osuus tästä. No niin, viimeiskin aika vaikea, mutta... katsotaan, tällä kertaa saan tästä paremmin. Ehkä näin tämmöset ihmeen tota... niinku... yksityiskohdat on niinku vaikeimpia. Vaikeimpia näistä kaikista. Se on vähän kuin tavallaan, jos olisi omakotitalo, niin sitten tämän voisi laittaa siihen pihalle. Se on ihan hauska. Mulla ei täällä olisi ollut parvekehto, niin ei voi oikein laittaa. Tai voisin mä viedä sen tänne tuolta, mutta sitten varmaan joku voisi varmaan viedä sen. Niin. Ei nyt mun työtä viedä. Tai taidetta.
heti. Ihan sama. Mikä on ihan kauhean sharpi nyt. Ai toi meni tosta. No. Käsin mun tehdä tämmösen syvennyksen sitten. Kerro se, että ei. Et sinä nyt lähe siihen. Sat. Nyt. Nyt on. Nyt on kyllä. Nyt on kyllä. Hyvä siitä tulee. Pitäisikö mä laittaa tuonne kynttilän sitten siihen? Kynttilä, tuolla on toki nyt jäi vähän noita outlineja tuolla. Näin. Vähän jäi tussista noita, mutta... Tessaanko ne pois? Eikö peke? Ja jos on niin ei se mitään. Se on ihan ok mun mielestä. Noin toki voisi pitää vähän vielä putsoilla sitä, jos haluaa. Mutta siinä mielessä. Tämmönen tässä nyt tuli. Ja nyt on ehkä vielä vähän jotain putsontepia sit myöhemmin sillä ihan kunnolla. Mutta nyt se on tämmönen. Ihan hauska siitä tuli. Tämmönen mörrimök. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja mä toivotan teille hyvää Halloweenia. Ja muista tykätä tästä videosta. Ja muista tilaa mun kanava, niin mun kanava saa näkyvyyttä. Ja mä jaksan. Ja mä pääsen tekemään lisää videoita sitten. Ja kommentoi, jos haluat nähdä jotain tiettyä videoa multa, jotain autoaiheesta tai ihan mitä vaan melkein voin tehdä. Mutta ideoita saa heittää. Mutta me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!